Mr. Startupin Sami Kuuselan lavalle. Joo, kiitti tosi paljon tuosta Mr. Startup. Näin 43-vuotiaana sitä on vihdoinkin Mister jotain. Niille, jotka te ette tiedä mitä minä teen, mulla on sellainen Hupparihörhö-niminen yritys. Se kaikki alkoi 2013, kun mä kirjoitin tonne Evalle eli elinkeinoelämän valtuuskunnalle pamfletin nimeltä Hupparihörhö ja bisnesmies, jossa esiteltiin tällaisille isoille pomoille, porhoille, esiteltiin startup-kulttuuria ja mietittiin, että minkä takia Suomessa ei tapahdu mitään isojen firmojen ja startupien välillä. Sitten kun se sai aika paljon huomiota, niin siitä lähti business käyntiin. Me ollaan nyt tällainen aktiivisesti 1,5 vuotta etitty isoille firmoille startuppeja kavereiksi tai ostokohteiksi tai sijoituskohteiksi. Mennyt ihan mukavasti. Ja siinä on saanut aika hyvän sellaisen käsityksen siitä, että mitkä startupit esimerkiksi noita isoja kiinnostaa ja myös ehkä vähän siitä, että mihin tämä startup-maailma on menossa. Mä ajattelin nyt puhua hetken siitä, että miten mä näen, että minkälaiset startupit tulee olemaan tulevaisuudessa niitä sellaisia menestyjiä. Mitä mieltä te olette? Mikä on seuraava startup-trendi? Heittäkää jotain. Meidän Health-firma. Health. Se on digitaalisuus ja health. Biolabsi. Bio. Ei vaan hän puhuu samasta kuin biolabsista. Okei. Yksittäistä palvelusta, jota verrattu muiden kanssa, eli biolabsi. Alright. Ja mä sormen vaan haastaa. Pitsaus alkoi jo. Mä oon niinku jotenkin pikkuhiljaa alkanut aistia sellaista, että jengi alkaa olla vähän kyllästyneet tällaiseen hassuihin applikaatioihin, peleihin, kuluttaja-internetjuttuihin. Kukaan ei enää tee uutta Facebookia tai kukaan ei tee tällaisia juttuja, vaan että on se täsmätarpeisiin suunnattuja juttuja. Ja myös sellainen vähän niin kuin tylsät ideat. Sellaiset jutut, joissa ihminen, jolla on koulutusta ja se on esimerkiksi ihan helvetin kiinnostunut kuulalaakereista. Sitten se keksi joku sellaisen törkeäsiistin kuulalaakerifirman, joka vähentää jotain, säästää joltain tehtaalta vaikka joku prosentin verran jotain kuluja ja sitten se on kuitenkin, silloin se on niin miljardiarvoinen. Kaikki tällaiset jutut, se voi liittyä maatalouteen, se voi liittyä kaikenlaisiin niin sanottuihin isoihin oikeisiin fyysisen maailman ongelmiin. Ja siinä on, sen esimerkiksi huomaa siinä, että meidän asiakkaat monet on nyt innostunut. Viimeisen vuoden aikana suomalaiset isot perinteiset firmat on innostunut startupeista ja samaan aikaan startupit on alkanut tekemään kaikkea, mikä niitä voisi kiinnostaa. Jos meidän yksi asiakas on Rautaruukki, niin sitä ei vittuukaan kiinnostaa joku peli tai joku uusi social network. Sitä kiinnostaa esimerkiksi IoT. Sitä kiinnostaa fyysiset asiat ja se on nyt aika iso juttu, mitä tapahtuu tällä hetkellä maailmassa, niin on se, että kovimmat nörtit on alkanut kiinnostua atomeista. Pelkät bitit ja sosiaalisuus ja hassuttelut ja joku pomppiva pörne hahmo jossain ruudulla ei enää olekaan niin kiinnostavaa, vaan enemmän kiinnostutaan atomeista. Miten niitä atomeja pystyy? Zen Robotics esimerkiksi yksi tällainen vähän pitkäaikaisempi esimerkki siitä. Aika paljon muitakin tällaisia alkaa löytyä ja esimerkiksi Suomessa rakennetaan hirveästi tässä IoT-yleisantureita, vaikka Thingsia Oulussa ja kaikkea tällaista. Mutta samalla kun tää aletaan mennä niin sanottuun vakavaan bisnekseen, siitä tapahtuu sellainen juttu, että meistä startup-tyypeistä alkaa tulla pikkuhiljaa uhkaa näille vanhoille rakenteille ja vanhoille yrityksille. Niin jotenkin aistin, että tässä on sellainen sota alkamassa. Kaikki tietää varmaan termin disruptiivinen innovaatio ja disruptio. Eli siis se on tällainen juttu, että joku tyyppi tai joku jengi kehittää jonkun palvelun tai tuotteen, joka on hirveän yksinkertainen,
Ja sitten se alkaa pikkuhiljaa valtaamaan sillä sen perinteisen maailman bisnestä ja lopulta tuhoaa sen. Tästä on tietysti esimerkkejä vaikka, että miten internet tuhosi sanomalehdet. Tämmöinen viestinvälitys on kehittynyt pikkuhiljaa jostain niin kirjeiden lähettelemisestä sähköposteihin ja nykyään ehkä jonnekin Snapchattiin. Kaikkea tällaista. Tästä on muutama sellainen tietysti kansainvälinen esimerkki. Tänään oli noin Voltin jävät tuolla Radio Helsingissä puhumassa ja kaikki on puhunut koko ajan Uberistä. Ja Uber on hyvä esimerkki tästä disruptiivisesta innovaatiosta, koska se on oikeasti vähän laiton, vähän tuhma. Se ei noudata sellaisia perinteisiä sääntöjä ja se tekee asiat tosi yksinkertaisesti. Taksiliitto oli vielä 1,5 vuotta sitten sitä mieltä Hesarissa, että ei meillä ole tarvetta uusille älypuhelinpalveluille, koska Taksiliitolla oli tosi paljon tullut kaikkia nörttejä esittelemään kaikkia juttuja ja niillä oli varmaan siinä vaiheessa joku tekstaritaksi. Nyt kun Uber tuli sit Suomeen syksyllä marraskuussa, niin sit alettiinkin huutaa poliisia apua, viranomaisia apua. Toinen on tällainen niin kuin suuri kansainvälinen esimerkki tästä on Airbnb. Nämä samat virkamiehet, jotka sen toimintaa yrittää jollain tavalla rajoittaa Suomessa, ne käyttää sitä omilla lomillaan, koska se on helvetin hyvä. Siellä ehkä ei ole niitä kaikkia säädöksiä, siellä ei ole niitä kaikkia vessoja ja kaikkia niissä yksityiskodeissa. Ja se taas johtaa siihen, että esimerkiksi viime kesänä tällainen ravintola- ja matkailualan liitto oli aivan raivona ja ne oli sitä mieltä, että on täysin kestämätöntä, että Airbnb tuhoaa heidän bisneksensä. Mä oon sitä mieltä, että totta helvetistä pitääkin tuhota ja meidän pitäisi Suomessa tehdä tätä samaa juttua. Meidän pitäisi niinku räjäyttää näitä rakenteita ja näitä malleja ja aina jotain sattuu. Aina siitä sitten kärsii vaikka se hotelliyrittäjä tai aina siitä sitten kärsii se taksijengi, jolla on ollut tähän mennessä monopoli. Suomessa on muutamat yrittäneet tätä. Ensimmäinen esimerkki oli 2008 tällainen, tunnetteko te sellaisen kuin Buuga Buuga, tiedättekö sen tarinan? Buuga Buuga oli tällainen suomalaisten kehittämä startupi, joka liittyi tähän sharing economy liikkeeseen, tähän jakamistalousjuttuun. Ne teki sellaisen jutun, että opiskelijat on köyhiä ja sitten niillä ei ole oikein rahaa näihin oppikirjoihin ainakaan ostaa niitä. Ja ne pysty keskenään vuokraamaan niitä toisilleen. Siinä ei mennyt kuin muutama kuukausi, niin tämä tekijänoikeustuotevalvontakeskus, whatever, TTVK, otti näihin yhteyttä näihin kundeihin ja sanoi, että jos ette lopeta, saatte ihan helvetinmoiset sakot tai joudutte vankilaan. Eihän näillä ollut mitään muuta saumaa kuin lopettaa se bisnes. Eihän kukaan nyt halua vankilaa. Suomessa on sellainen tilanne, tiedätte, on silleen niin vähän radikaali läppää, koska me just tehtiin esimerkiksi EK:lle tuossa sellainen julkaisu, joka julkaistiin viime Slashissa. Tsekatkaa ek.fi kautta erilaiset. Se on suomalaisten suurten yritysten kokemuksia startuppien kanssa. Mutta on vähän niin kuin tutustunut tähän maailmaan, on tutustunut myös tähän niin kuin tällaiseen perinteiseen maailmaan aika paljon asiakkaiden kautta, joita BTV dikkaan. Se on tosi skarppia jengiä. Mutta tämä meidän järjestelmä estää niin sanotut disruptiiviset innovaatiot. Kaikkein kauhein esimerkki on TV-kaista. Tiedättekö te TV-kaista? Tämä on tämä 2009 perustettu firma, jossa keksittiin hyvin yksinkertainen asia, että tallennettiin pilvipalvelimelle kaikki julkisten kanavien TV-ohjelmat. Sitten kun sulla on iPad tai joku, sit sä pystyt katselemaan niitä sieltä silloin, kun sua itseäsi huvittaa. Ja se oli vähän niin kuin tällainen niin kuin idea, joka tuhosi digiboksit. Idea, joka vapautti meidät siitä, että meidän pitäisi kaikkien kokoontua samaan aikaan katsoa sitä meidän lempiohjelmaa. Meikäläisen lempiohjelma esimerkiksi Temptation Island. Suomi, mahtava. Mutta
Siinä ei mennyt kauankaan, kun poliisi hyökkäsi näiden kimppuun. Se oli Yleisradio, joka on kuitenkin meidän yhteinen ja hyvin tärkeä. Yleisradio oli ensin niin kuin ihan kärkijoukoissa tekijänoikeusviranomaisten kanssa sanomassa, että lopettakaa toi. Ne sai poliisin niiden kimppuun, ne teki ratsiat niiden toimistolle. TV-kaista oli vielä silleen hassusti tehnyt, että koska se olisi ihan laillista, että niillä olisi jossain konehuoneessa helvetisti noita digibokseja, että jokaisella olisi oma digiboksi siellä konehuoneessa, joka tallentaa. Sitten se olisi laillista, mikä on sairas ajatuskin nykyaikana. Ja ne jäi kiinni siitä, kun poliisi teki ratsia, että ne ei ollut seinässä ne digiboksit. Jos ne olisi ollut seinässä, niin se olisi ehkä ollut sit ok. No sitten tämä meininki jatkui, ne oli sinnikkäitä, ne jaksoi taistella. Reilu vuosi sitten TV-kaista sit joutui konkkaan. Ne ei enää kestänyt. Kaiken painostuksen, kaiken painon jälkeen ne joutui konkkaan. Samaan aikaan TV-kaistan toimitusjohtaja lähti haneen. TV-kaistan toimitusjohtaja vain sen takia, että se on kehittänyt jonkun sellaisen jutun, jota kaikki tykkää käyttää, josta myös lakimiehet on niin montaa mieltä. Jotkut, jotka niin ajaa sitä tekijänoikeusviranomaisten asiaa, niin on sitä mieltä, että se on lähellä saatanaa koko palvelu, ja sitten taas toiset sanoo, että mikä tässä nyt oikein on. Miksi ei voisi, koska tämä time shifting, eli siis se, että sä voit vaikka kelata ne mainokset yli, niin se on jo ihan mahdollista nauhoittavilla digibokseillakin. Mutta sillä ei ole, niin järjellä ei ollut tässä asiassa mitään väliä. Nyt tämä kuvio on mennyt siihen, että TV-kaistan toimari on ollut yli vuoden lain suojattomana maanpaossa, koska se ei halua vankilaa. Sen takia, että se keksi tuollaisen jutun. Sen takia se veti tuollaista juttua, joka teki meille palvelu, joka olisi voinut olla hieno maailmalla. Joka olisi voinut levitä. Se oli ruma, se oli ihan hirveän ruma, se oli just sellainen ihme häkki, mutta se toimi täydellisesti. Mä ainakin tikkasin ihan törkeästi siitä, niin pystyi tallentamaan vaikka jotain juttuja, jos menee lentokoneeseen, pystyi katsoa ihan tavallisia suomalaisia TV-ohjelmia sillä. Musta tuntuu, että on alkamassa konflikti vanhojen rakenteiden ja startuppien välillä. Ja mä toivon, että meillä kaikilla on rohkeutta lähteä siihen sotaan. Koska muuten siis, nyt kun me katsotaan mitä talousviisaat sanoo uutisissa, ja tänään tuli taas joku ihan älytön valtiovarainministeriön läppä, että pitääkin leikata, ei se ollutkaan 4 miljardia, vaan pitääkin leikata 6 miljardia. Ja meidän koneisto hokee vaan, että kuinka paljon pitää leikata. Kellään ei ole mitään ratkaisuja, mitä tapahtuu. Mitä pitäisi tehdä, että saataisiin lisää massia. Ja koneisto suojelee tietysti kaikkia sellaisia teollisuuden aloja, jotka eivät ole kannattavia. Esimerkiksi telakkateollisuus. Joku Turun telakka on sanottu, että se tuo välillisesti 200 alihankkijalle duunia. Sen takia sitä ei voisi lopettaa ja siellä on ihmisiä töissä. Mutta rakennemuutos on sellainen asia, että jos me aletaan vain jumittaa, jos me vain jumitetaan ja kielletään, että rakennemuutos on tapahtumassa ja meidän lainsäädäntö, meidän viranomaiset ja kaikki yrittää estää uudenlaiset innovaatiot, siitä me vasta kuitenkin ollaankin. Joten toivotan teidät kaikki tervetulleeksi sotaan. Kiitos paljon.